Moikka ja hei, tervetuloa kuuntelemaan Softabilityn R&D Tech Talk Summit podcastia, jossa me keskustellaan erityisesti ohjelmistokehityksen roolista sekä muuttuvista teknologioista näkemyksellisten tuotekehitysjohtajien kanssa. Mun nimi on Katariina Sorkkila, mä työskentelen IT-konsulttitalo Softabilityn asiakasvastaavana sekä teidän hostina tänään. Tässä jaksossa me tullaan pureutumaan strategisen etumatkan rakentamiseen. Miten tässä voi onnistua semmoisella rohkealla tuotekehitysjohtamisella ja kuinka siellä ne lyhyen ja pitkän aikavälin tavoitteet pidetään balanssissa. Lisäksi me tullaan hieman juttelemaan siitä, että mitä tämmöisten innovatiivisten ratkaisujen tuottaminen vaatii siltä tuotekehitystiimiltä. Me ollaan saatu tänään tänne meidän studiolle meidän vieraaksi Corporate Executive Engineer Kalevi Tervo. Sä oot, Kalevi, johtanut ABB:llä vuodesta 2017 asti älykkäiden ja autonomisten laivojen globaalia tutkimusta, kehittämistä sekä kaupallistamista. Sä olet taustaltasi myös tekniikan tohtori ja tutkija, ja kuten sä itse tilannetta hieman kuvailit, niin olit ehkä vähän liian levoton tämmöiseen pelkkään teknologiakehityksen hands-on työhön, ja sen myötä sun ura onkin vienyt sut kunnianhimoisesti innovaatioiden kaupallistamisen ja teknologiajohtamisen pariin. Ihan mahtavaa, että olet täällä tänään ja kiva päästä juttelemaan aiheesta kohta lisää. Kiitos. Keskustelussa mukana tänään myös jo ensimmäisestä jaksosta tuttu Softabilityn toimitusjohtaja Janne Repo. Sulla on, Janne, taustalla jo yli 30 vuotta teknologia-alalla, ensin siellä ihan ohjelmistokehityksen hands-on työn parissa ja nyt jo yli 10 vuotta toimitusjohtajan roolissa. Tällä hetkellä sä seurailet aika niin kuin aitiopaikalta tällaisien laiteläheisten tuotekehitystiimien osaamistarpeita. Tervetuloa, Janne. Kiitos paljon. Tosi kiva olla mukana. Hypätäänkin sitten suoraan asiaan. Viime vuodet Suomessa on peräänkuulutettu kasvua edistäviä innovaatioita ja rohkeita johtajia. Kalevi, sä puhut sun työssä tämmöisestä strategisen edelläkävijyyden puolesta ja oot ollut luomassa sitä myös ABB:lle. Minkä sä sanoisit olevan sun sellainen onnistumisen salaisuus? Mistä tämmöistä niin kuin teknologista johtajuutta, miten sitä voi saavuttaa? No, jos lähdetään ensin liikkeelle siitä, että mitä minä tarkoitan tämmöisellä kestävällä strategisen teknologian edelläkävijyydellä, niin mä tarkoitan sillä tilannetta, että yritys on saavuttanut tilan, jossa sillä on selkeä tavallaan teknologinen etu, jolla voi luoda merkittävää lisäarvoa jossakin yrityksen avainosa-alueella, ja jota muilla ei ole. Toisena, yrityksellä on jatkuvaa, uudistavaa tutkimus-, tuotekehitys- ja kaupallistamistoimintaa, jolla pyritään tämän asiakasarvoa luovan teknologisen etumatkan ylläpitämiseen tai jopa kasvattamiseen. Ja kolmantena, että yrityksellä on prosessit toimialan, kilpailijoiden, asiakastarpeiden ja teknologiamaiseman seuraamiseen ja niissä tapahtuviin muutoksiin reagointiin. Jos mietitään sitten sitä, että miten teknologiajohtajuutta voi saavuttaa, niin minun mielestä se lähtee siitä, että pitää olla rohkeus ajatella isosti. Pitää ihan aidosti pyrkiä johonkin täysin radikaaliin, uudenlaiseen, että joko toimialan muuttamiseen tai kokonaan uuden toimialan luomiseen tai uuden tuotekategorian luomiseen tai tämän tyyppiseen. Mutta samalla mun mielestä on tosi tärkeää, että pystyy tekemään valintoja ja keskittymään, koska edes suuri yritys ei mitenkään pysty nykymaailmassa olemaan maailman paras kaikessa. Minusta tämä on tosi tärkeää ymmärtää. Seuraavana näkisin tärkeänä asiana tavallaan asian liiketoiminnan ja sen kehittymisen ymmärtämisen. Ja tässä yhteydessä me itse tykkään tavallaan ajatella niin, että on tosi tärkeää ymmärtää se, että mitä asiakas oikeasti tarvitsee nyt ja tulevaisuudessa. Ei vain sitä, mitä asiakas tällä hetkellä haluaa. Ne on kaksi eri asiaa. Ja sitten toisaalta asiakkaan tarpeiden lisäksi on hyvä ymmärtää sitten tavallaan teknologian mahdollisuuksia, että mitä mahdollisuuksia teknologia luo arvonluontiin nyt ja tulevaisuudessa. Ja ehkä viimeisenä tässä vähän niin kuin ison kuvan hahmottamisessa sanoisin, että pitää olla katse kauas, mutta
toteutus askeleittain. Että jos halutaan mennä kauas, niin eihän sinne nyt pääse yhdellä askeleella, vaan pitää luoda askelmainen tavallaan polku siitä nykytilasta tavoitetilaan ja silloin sinne päästään niin kuin hallitummin. Jos mietitään sitten tätä onnistumisen salaisuutta, niin mun täytyy tuottaa pettymys, että minulla ei ole tarjota viisasten kiveä tai hopealuotia, mutta on muutamia asioita, mitä ehkä voisin nostaa tämmöisinä niin kuin edellytyksinä tai välttämättöminä edellytyksinä siihen. Ja ensimmäinen niistä on ehkä pitkäjänteisyys. Raskaassa teollisuudessa, missä itse olen töissä, niin matka sanotaan alkuvaiheen ideasta tai tutkimuksesta kaupalliseksi tuotteeksi kestää helposti 5-10 vuotta. 10 vuotta on ihan normaali aika. Ja 10 vuotta on kuitenkin niin pitkä aika, että se on monen yrityksen strategiahorisontin ulkopuolella. Se vaatii todellakin pitkäjänteisyyttä, että päästään niin kauas. Toinen on jatkuvuus. Huipputeknologian kehittämisessä on ennen kaikkea kysymys huippuosaajista ja huippuosaamisesta. Ja ainut tapa kehittää osaamista on pitkäjänteisyys. Että jatkuvasti pystytään panostamaan siihen osaamiseen ja ylläpitämään sitä. Ja tämän takia on niin kuin yrityksille minun mielestä on paljon tärkeämpää niin kuin ylläpitää mieluummin vähän pienempää jatkuvaa investointitasoa semmoiseen niin kuin pitkän tähtäimen tekemiseen kuin sitten se, että yhtäkkiä investoidaan paljon ja sitten ei yhtään ja sitten taas aika paljon myöhemmin. Koska sillä tavalla ei pystytä kasvattamaan sitä osaamista eikä myöskään ehkä ylläpitämään talossa sitä osaamista. Ja ehkä viimeisenä tässä vielä mainitsisin tasapainon, että on tosi tärkeää sen yrityksen uusiutumisen kannalta, että tavallaan lyhyen tähtäimen, keskipitkän tähtäimen ja pitkän tähtäimen hankkeet on tasapainossa, jolloin tavallaan koko ajan päästään siihen, että toisaalta uudistutaan ja vastataan niihin tämän hetken asiakkaan ja markkinan tarpeisiin, mutta samalla uudistutaan pitkällä aikavälillä niin, että mennään kohti visiota. Ja ehkä tähän rohkeusteemaan vielä viimeisenä nostona sanoisin sen, että kaikki kehitystoiminta sisältää riskin epäonnistua. Se pitää vaan hyväksyä. Ja itse ajattelen niin, että jos yrityksellä on sellainen tilanne, että mikään tuotekehitysprojekti ei koskaan epäonnistu, niin se ei välttämättä kerro siinä yrityksen tuotekehityksen tai tuotekehitysprosessien erinomaisuudesta, vaan se voi kertoa siitä, että ehkä rima ei ole riittävän korkealla. Toi on kyllä hyvä nosto tuohon loppuun ja se on sellainen, mistä nyt jonkun verran tuntuu siltä, että täällä Suomessa yritykset saakin palautetta, että tietyllä tavalla sellainen rohkeus puuttuu. Se, että globaalissa markkinassa halutaan menestyä, niin se vaatii jotain erinomaisia toimia, erityisiä toimia, missä tehdään jotain, sanotaan maailman parhaiten. Ja se ei ole helppo homma. Meillä on jotenkin se mindset ehkä osittain on sen kaltainen, että sitä, kunhan ei vaan epäonnistuta. Sitä tavallaan ehkä pelataan jopa liikaa. Pätee yritystoimintaan, pätee innovointiin ja siitä pitäisi minun mielestä täällä päästä pois. Et rohkeasti tehdään asioita. Siihen sisältyy tottavia ajatus siitä, että tässä voidaan mennä pieleen. Ja toi pitkäjänteisyys aika kivasti linkittyy tähän näin sitten, että tosiaan se, että ajatellaan nyt tätä maailmaa, minkälainen se tällä hetkellä on. Eihän me tiedetä, mitä tapahtuu niin kuin viikon kuluttua. Että se on mennyt niin älyttömäksi tällä hetkellä. Niin puhumattakaan sitten, että puhutaan perspektiivi 10 vuotta. Miltä maailma näyttää 10 vuoden kuluttua? En minä ainakaan tiedä sitä. Ja kuitenkin meillä pitää jotain oletuksia olla, minkä varassa lähdetään sinne ponnistelemaan ja innovoimaan asioita, jotka menee sitten aikanaan liveksi, jos menevät hyvinkin kaukana tuolla horisontissa. Ei siinä ihan heti voida hylätä asiaa, kun tuolla ensimmäinen kuoppa matkalle tulee, vaan jatkaa eteenpäin. Toki täytyy muistaa, että liiketoimintaa tehdään ja täytyy pitää yritysten omistajat myös tyytyväisenä siinä matkan varrella.
Juuri näin, ja tästä heräileekin heti parikin tarkentavaa kysymystä, mutta jos ensin mietitään sitä, että aika moni varmaan voi allekirjoittaa, että ajat on ollut aika epävarmoja tässä viime aikoina, ja tulevaisuuden ennustaminen, se on paikoittain ja voi tuntua jopa aika semmoiselta mahdottomalta, niin samaan aikaan siellä halutaan osua siihen tuotekehityksen kultasuoneen, niin mitä te sanoisitte, tai mitä te olette mieltä, että mistä hakee sitä suuntaa sille innovaatiotyölle? Jos minä ensin sanon nimenomaan tästä tavallaan epävarmuuden ja tämän nykytilanteen tavallaan hahmottamisesta. Minä olen kuullut viime aikoina mielipiteitä, että tekoälyn kehittyminen tekee kehityksestä ja muutoksiin reagoinnista niin nopeata, että tämmöinen ennakointi, tulevaisuuden ennakointi ja strateginen pitkän tähtäimen tekeminen on tarpeetonta. Minun mielestä se ei ole, vaan se enemmänkin lisää tarvetta sille, että mietitään, mitä mahdollisesti on tapahtumassa. Mutta totta kai pitää osata ottaa huomioon se dynamiikan muutos ja epävarmuus, mikä tulevaisuuteen liittyy. Itse lähtisin hahmottamaan tätä tulevaisuuden suunnan hakemista ja sen säätämistä tämmöisen aika perusstrategiaprosessin kautta. Se voi yksinkertaistaa ehkä 4-vaiheiseksi prosessiksi, jossa ensimmäisenä on tulevaisuuden ennakointi ja skenaariot. Tulevaisuuden ennustaminen sinänsä mun mielestä on aika mahdotonta, että eihän sitä nyt voi kovin pitkälle ennustaa kovin tarkasti, mutta se ei ole tarpeellistakaan. On kuitenkin täysin mahdollista ennakoida, että miten mahdollisesti meidän asiakkaiden ja toimialan liiketoimintaolosuhteet kehittyy esimerkiksi 20 vuoden säteellä, ja toisaalta miten teknologiamaisema kehittyy samassa ajassa. Ja tässä kohtaa, kun rakennetaan sitä tulevaisuuden kuvaa, niin on tosi tärkeää hahmottaa erilaisia skenaarioita. Sen takia, että on täysin selvää, että tulevaisuus ei tule tapahtumaan niin kuin sen arvauksen ja niiden niin kuin tavallaan skenaarioiden perusteella, mitä ehkä niin kuin haluaisi tapahtuvan, vaan ne tapahtuu jollakin tavalla. Ja sen takia pitää olla erilaisia skenaarioita, myös semmoisia, mitkä ei välttämättä ole toivottuja skenaarioita. Toinen vaihe tässä prosessissa olisi analyysi, että pyritään hahmottamaan sitä, minkälaisia arvonluontimahdollisuuksia nämä tulevaisuuden skenaariot tuo meidän yritykselle ja toisaalta minkälaisia uhkia ne tuo. Voidaanko esimerkiksi teknologialla kokonaan muuttaa meidän toimialan toimintasääntöjä? Kolmantena sitten, kun on luotu kuva siitä, että minkälainen se tulevaisuus on ja analysoitu sitä, että mitä se voisi tarkoittaa meille, niin luodaan visio. Missä me halutaan olla, meidän yritys voi olla maailman paras ja miten me halutaan muuttaa maailmaa. Ja tässä kohtaa mun mielestä on tosi tärkeää hahmottaa sitä, että tosiaan pyritään enemmän semmoiseen niin kuin radikaaliin muutokseen suhteessa nykytilaan kuin sitten inkrementaaliseen. Pyritään oikeasti hakemaan jotakin isompaa. Ja ehkä neljäntenä tässä prosessissa on sitten tiekartta. Kun meillä on hahmotelma siitä, että mihin me halutaan pyrkiä, mitä meidän yritys haluaa olla tulevaisuudessa, millä tavalla me halutaan muuttaa maailmaa ja olla maailman paras siinä, niin sen jälkeen rakennetaan askelmainen tiekartta siitä nykytilasta sinne visioon niin, että jokainen askel, tämä on tietysti ideaalista, mutta ideaalisesti jokainen askel olisi jollakin tavalla konkreettinen myytävä tuote, palvelu tai ominaisuus. Ja mun mielestä tässä tavallaan kun hahmotellaan niitä erilaisia askelia, niin on tärkeää ymmärtää, että ne askeleet, mitkä on tosi kaukana, sanotaan 10 vuoden päässä, niin ne on enemmän abstrakteja kuin ne, mitkä on lähellä. Niitä ei edes kannata yrittää kovin tarkasti määritellä, koska jos nyt pyrkii arvaamaan, että minkälaista teknologiaa tämä tietty palikka, mitä mä tarvitsen vision toteuttamiseen, käyttää 10 vuoden päästä, niin ainut mistä voit olla varma, että se on väärin.
Eli tavallaan sitä kannattaa hahmottaa enemmän tämmöisen abstraktio- ja toiminnallisuuksien kautta ja sitten enemmän lähestyä sitä kehitystä niin kuin tutkimuksena niin kauas. Ja ehkä tässä näiden askelten määrittämisessä vielä korostaisin tavallaan semmoista pointtia, että kannattaa pyrkiä valitsemaan ne askeleet ensin, jota tavallaan tarvitaan mahdollisimman monessa tulevaisuuden skenaariossa, ja pyrkiä tekemään semmoiset päätökset mahdollisimman myöhään, mitkä sulkee pois tavallaan paljon ovia. Et ei kannata sulkea vaihtoehtoja pois ennen kuin on pakko. Että niitä kannattaa pitää auki. Et ehkä tämän tyyppisiä nostoja tästä sanoisin. Ja sen takia mun mielestä tämän tyyppinen prosessi auttaa sen suunnan määrittämisessä ja säätämisessä, että jos tätä päivitetään vuosittain, niin pystytään saavuttamaan semmoinen tilanne, jossa sitten suunta muuttuu pikkuhiljaa. Totta kai se suunta voi muuttua tulevaisuudessa ja elää vähän, mutta ei käy sitten sillä tavalla, että yhtenä vuonna mennään tuohon suuntaan ja toisena vuonna sitten 180 astetta eri suuntaan, vaan että se muuttuu pikkuhiljaa, eletään ajassa ja koko ajan hahmotetaan sitä, että mikä se tulevaisuus ehkä tällä hetkellä on ja miten se muuttuu. Ja toisaalta tällä tavalla saavutetaan myöskin semmoinen tasapaino ja jatkumo, että kun on luotu hahmotelma siitä, että miten tavallaan erilaisilla askelilla päästään siihen visioon, niin silloin, no jälleen kerran ehkä vähän idealisoin, mutta tavallaan kaikesta tuotekehitystekemisestä, myös niitä lyhyen tähtäimen tavallaan tämänhetkisistä asiakasvaatimusten toteuttamisesta tulee osa sitä isompaa kuvaa ja yrityksen jatkuvaa uusiutumista. Tuntuu siltä, että tämä on mun oletus, mutta tuntuu, että se sykli tavallaan päivittää sitä maalia, niin tuntuu, että se kiihtyy koko ajan, eikö näin? eli itse mitä olen eri tuotekehitysjohtajien kanssa keskustellut, niin tuntuu, että siellä aika herkällä seurataan myös tällaista, niin kuin sanotaan hyvin tässä ajassa olevia asioita, jotain poliittista niin kuin ympäristöä, ilmapiiriä. Tämän tyyppiset asiat tuntuu tuovan jotain inputtia sinne myös niin kuin tuotekehityssykliin. Ja se menee kyllä aika mielenkiintoisesti. Ihan kaikkien perässä me ei voida tietenkään hypätä, niin kuin sanoit, eli pitkäjänteistä tekemistä. Onko päivittäminen kerran vuodessa sitten? Katsotaan sitä suuntaa. Onko se tuntuu, vuosikin on jo aika pitkä aika. Se on toisaalta pitkä aika, mutta mä itse myös näkisin sen, että ihan kaikkien niin kuin signaalien perässä ei kannata juosta. Että jos on joku tavallaan pitkän tähtäimen tavoite ja iso kuva, minkä perässä haluaa olla, niin ei se muutu sitten yksittäisistä ehkä maailmantilanteen muutoksista tai yksittäisistä tapahtumista kuitenkaan. Että mun mielestä kannattaa lähteä siitä ikään kuin asiakkaan arvonluontimekanismista, että jos se edelleen pätee tässä nykyisessä tulevaisuuden kuvassa, vaikka se olisikin vähän muuttunut, ja toisaalta jos ne markkinat tulee olemaan siellä, tai me uskotaan, että ne markkinat tulee olemaan siellä pitkässä juoksussa, niin ei ole mitään syytä muuttaa suuntaa. Mutta totta kai voi reagoida niihin muutoksiin taas sitten, että lyhyellä tähtäimellä selvitään yrityksenä. Mä peruutan tässä kohtaa ihan pikkasen. Te molemmat puhuitte tästä riskinotosta ja sitä, että kuinka sitä ehkä tällä hetkellä vähän niin kuin pelätään sitä riskiä ottaa. Ja nyt kuvitellaan tilanne, että siellä joku sitten sen riskin ottaa ja kuten ehkä uskaltaa olettaa, niin sinne niitä pomppuja ja yllätyksiä kuitenkin matkan varrelle sattuu. Niin miten sitten kääntää nämä haasteet voitoksi sieltä? No minun mielestä tässä korostuu oikeastaan 2 asiaa tämän mun omassa ajattelussa. Et ensimmäinen on tämä edellä kuvattu prosessi, jossa nimenomaan lähdetään siitä, että ei ole olemassa vain yhtä mahdollista tulevaisuutta, vaan useita mahdollisia skenaarioita. Ja se, minkä takia se on tärkeää, niin on se, että kun me valitaan semmoinen strategia, joka toimii niissä useissa tulevaisuuden skenaarioissa, niin me tullaan ottaneeksi huomioon epävarmuuksia. Ja silloin kun me otetaan huomioon epävarmuuksia siinä valitun toimintamallin toteuttamisessa, niin
se tulee myös kestämään paremmin ennakoimattomia epävarmuuksia, eli siis yllätyksiä. Ja toinen asia, minkä tässä yhteydessä ehkä kuitenkin haluaisin jälleen tuoda tai edelleen tuoda esille, on se, että joskus ne hankkeet nyt vaan epäonnistuu. Että se ei ole missään nimessä vaarallista. Se, mikä on vaarallista, erityisesti teknologiayritykselle, on epäonnistumisen pelko. Se on erittäin vaarallista, koska se johtaa siihen, että ruvetaan varmistelemaan, ei välttämättä enää ole rima niin korkealla, ja sitä kautta tämmöinen innovatiivisuus ja tavallaan niin kuin uudistuminen näivettyy. Että mun mielestä se on erityisesti niin kuin teknologiajohtajien roolissa tärkeää luoda semmoinen ilmapiiri, että sallitaan epäonnistuminen. Ei tietenkään kannusteta siihen, mutta sallitaan se epäonnistuminen ja niitä epäonnistumisia ajatellaan enemmän tämmöisinä mahdollisuuksina, sanotaan kaatua eteenpäin. Eli kaadutaan, mutta mennään samalla eteenpäin. Otetaan ehkä käsillä vastaan, eikä kaaduta taaksepäin ja lyödä takaraivoa asfalttiin. Että tavallaan se on tärkeää ja ehkä vielä tästä sanoisin näin, että ainakin tutkimushankkeessa joskus käy sillä tavalla, että se alkuperäinen tavoite ihan aidosti epäonnistuu, että se ei ollenkaan saavutettu sitä, mitä oltiin hakemassa, mutta sitten sieltä nousee joku sivujuonne, jota ei edes otettu alun perin huomioon. Ja siitä voi tulla menestys. Ja se, minkä takia tämä on tärkeää, niin ehkä haluaisin sanoa, että riski epäonnistua on myös mahdollisuus onnistua odottamattomilla tavoilla. Kuulostaa mun mielestä niin kuin älyttömän hyvältä. Todella osuvasti sanottu. Ja niin kuin aikaisemmin itsekin tuossa totesin, niin oikealla mindsetillä tätä pitkäjänteistä kehitystyötä, sitä vaan yksinkertaisesti täytyy tehdä. Ja kun tavoitteet on korkealla, halutaan olla paras jossain, niin se vaatimustaso pitää olla kova. Kyllä. Hei, sitten pureudutaan vielä vähän tarkemmin näihin lyhyen ja pitkän aikavälin tavoitteisiin ja niiden balanssointiin. Niin toki siellä tavallaan tuotekehityksessä ne tavoitteet on tosi kovat lyhyellä aikavälillä ja yritystoiminnan pitää olla kannattavaa. Ja kuten sä Kalvi sanoit, niin samaan aikaan se tulevaisuuden visio kuitenkin rakentaa sitä isompaa menestystarinaa, niin mitä vinkkejä teillä olisi tähän, että miten pitää nämä lyhyen ja pitkän aikavälin tavoitteet balanssissa ja mitä se tiimi siellä tarvitsee tätä varten? No, vaikka mä korostin sitä tasapainon tärkeyttä, sen, että pitkän tähtäimen ja lyhyen tähtäimen hankkeet on tasapainossa, niin on kuitenkin täysin selvää, että sitä ei kannata kirjoittaa kiveen. Että sen pitää pystyä elämään ajassa, koska maailma muuttuu, tulee uusia tavallaan markkinasyklejä ja joskus voi olla semmoinen tarve, että pitää priorisoida jotakin niin kuin vaikka lyhyen tähtäimen hankkeita tai keskipitkän tähtäimen hankkeita niiden muiden hankkeiden yli, jolloin sitä balanssia pitää pystyä säätämään. Ja tässä yhteydessä oman kokemuksen perusteella sanoisin sen, että uuden teknologian lanseerauksessa markkinoille ajoitus on ihan äärimmäisen kriittistä. Aina ei vain ole oikea aika mennä markkinoille. Ja se voi johtua monesta syystä. Se voi johtua siitä, että markkinasykli on semmoinen, että sinne ei vaan pääse, tai kilpailutilanne, tai markkinat ei vaan vielä ole valmiita tietyn teknologian hyödyntämiseen syystä tai toisesta. Tai ehkä arvonlupaus, mitä olet myymässä, niin ei ole juuri nyt huudossa. Esimerkkinä voin mainita tässä sen, että jos katsoo öljyn hinnan, tavallaan maailmanmarkkinahinnan kehitystä 2010-2020, niin siellä oli semmoisia jaksoja, jossa yhtäkkiä mentiin joltakin tasolta, sanotaan niin kuin 50% tai 80% pienemmälle tasolle todella nopeasti, jolloin esimerkiksi jos olit myymässä arvonlupausta, jolla säästetään polttoainekustannuksia, polttoainetta säästetään samalla kun vielä ei ollut päästöillä hintaa, niin siitä markkinasta tuli yhtäkkiä vähän niin kuin myys joulukuusia kesällä. se ei ole kaikista helpoin markkina. Mutta tästä johtuen tavallaan tämä jatkumo, mistä puhuin, että jos ollaan rakennettu tämä tulevaisuuden kuva
askeleittain niin, että ne kaikki tekemiset on osa sitä isompaa kuvaa, niin silloin tämmöinen priorisointi ei välttämättä ole mikään iso ongelma, koska silloin me ehkä vain viivästytetään sitä ikään kuin vision tai tavoitteen saavuttamista, mutta tavallaan ne askeleet, mitä me tälläkin hetkellä otetaan, niin kuitenkin vie sitä kohti. Ja toisaalta sitten tämä tiimiaspekti tässä on tärkeää, että tällöin me pystytään johtamaan jokainen tekeminen, mitä me tehdään, niin että miten tämä liittyy, tämä tietty asia, mitä vaikka joku tietty softa-tiimi tekee, niin miten tämä liittyy sen yrityksen isompaan kuvaan ja siihen, mitä me halutaan saavuttaa tulevaisuudessa, jolloin se motivaatio ja työn tarkoitus on ihan erilainen. Jos mä otan tuosta kiinni oikeastaan tästä viimeisestä, eli tuosta tiimistä, että itse tietysti työssä teen jatkuvasti töitä tällaisten softa-tiimien kanssa ja pidemmän aikavälin tavoitteet, visiot ja sitten ne toisaalta se kyky toimittaa jatkuvasti, eli ne lyhyemmän aikavälin tavoitteet, ne on tärkeät molemmat sille tiimille. Ja se, mistä aina välillä kuulee sitten nurinaa, että ehkä se visio-osuus siellä jää turhan pieneksi. Tietysti tässä on ehkä sellainen hyvä vertauskuva, että monesta sellaisesta suorittavasta työstä voidaan todeta, että se on vähän sellaista ojankaivuhommaa tietyllä tavalla. Me puhutaan niistä lyhyen aikavälin tavoitteista silloin, vaikka tehdään oikeasti niin kuin tosi makeita juttuja. Mutta sen sijaan, että jos me lisätään siihen sen ojankaivajan tavallaan tietoisuuteen se, että hei, meillä on tässä tällainen visio, että itse asiassa tämä oja, mitä me tässä kaivetaan, niin tämä on tällainen hieno, tämä on tällainen vallihauta, mikä tulee tähän, ja tähän tulee linna keskelle. Että tietyllä tavalla, niin kuin, että se, miten tämä työ, mitä mä tänään teen tässä näin, miten se linkittyy tällaiseen johonkin hienompaan kokonaisuuteen, niin tämä on kyllä sellaista tietoisuutta, mitä mä näen, että se on aika tärkeää tuoda sinne suorittavalle tiimille. Että se on kummasti innostavampaa sen jälkeen kaivaa sitä, kun ymmärtää sen, että itse asiassa tämä työ, mitä mä tänään teen, niin tämä kytkeytyy tosi tiukasti tällaiseen aika makeeseen juttuun. Tämä on ehkä sellainen tiimin näkökulmasta asia, minkä mä haluan tässä lisätä. Joo, ehkä vaan komppaan tässä sen verran, että olen samaa mieltä ja se monesti unohtuu silloin, kun on kiire ja todella kova paine jonkun asian toimittamisessa, asiakasprojektin toimittamisessa, niin silloin voi olla niin, että myöskin se kommunikaatio siitä, että miten tämä liittyy yhtään mihinkään muuhun kuin juuri tähän projektiin, mitä ollaan toimittamassa, niin se voi jäädä tekemättä ja se ei välttämättä ole pelkästään hyvä asia tiimin kannalta. Ei, joo. Tästä onkin tosi hyvä tästä tiimikeskustelusta siirtyä sitten vielä vähän tarkemmin sinne yhteistyöhön ja ihmisiin niiden innovaatioiden vauhdittajana. Ja Kalevi, sä tosi fiksusti tuossa sanotit sitä, että on tosi tärkeää haluta ymmärtää, että mitä se asiakas oikeasti tarvitsee, eikä vaan, että mitä se asiakas haluaa. Niin miten tämä tieto, eli se asiakkaan tarve, tuodaan sitten käytännössä sinne tuotekehitykseen ja niiden ohjelmistokehittäjän arkeen? Tässä asiakasyhteistyössä ja siinä, että teknologiaroolissa olevat ihmiset tapaa asiakkaita, niin minun mielestä silloin erityisesti, jos pyritään yhdessä innovoimaan asiakkaan kanssa tai pyritään rakentamaan semmoinen ympäristö, missä yhdessä halutaan luoda tulevaisuuden kuvaa, niin se pitää ehdottomasti tehdä tämmöisen kaupallisen viitekehyksen ulkopuolella. Eli ei missään nimessä osana jotain projektitapaamista, jossa projektissa on niin kuin olemassa olevat tavoitteet ja skooppia, budjettia. Ei missään nimessä osana jotain myyntineuvotteluita tai mitään muuta tämmöistä, koska tämmöisissä tilanteissa kaikella, mitä kuka tahansa heittää sen pöydän mistä tahansa puolelta, luodaan jonkinnäköinen sitoumus. Ja se ei ole semmoinen ympäristö, missä voidaan sitten villisti heitellä mitä tahansa ideoita. Eli näille pitää järjestää oma aika ja paikka, mutta mä oon itse huomannut ne erittäin hyödylliseksi ja asiakkaat arvostaa sitä tosi paljon, että mennään asiakkaan luo, pidetään tämmöinen teknologia- tai tulevaisuusworkshop, jossa me ehkä tuodaan oma näkemys siitä, että miten me nähdään tulevaisuus, minkälaista kehitystoimintaa meillä on, minkälaisia ideoita meillä on, että miten me voitaisiin auttaa heidän liiketoimintaa. Ja toisaalta asiakas kertoo oman tulevaisuuden näkemyksensä, minkälaisia haasteita heillä on ehkä tällä hetkellä ja mitä he näkee, että heillä on haasteita tai sillä toimialalla
on haasteita yleisemmin tulevaisuudessa. Ja toisaalta asiakkailla voi olla myöskin omia teknologiavisioita. Ja tämmöisissä ympäristöissä saadaan tavallaan molemmille hyötyä siitä, että nämä ei ole myyntitilaisuuksia, vaan ne on tilaisuuksia, missä ihan aidosti pyritään yhdessä hahmottamaan semmoista yhtenäistä tulevaisuuden kuvaa ja haastamaan vähän sitä toista osapuolta. Nämä on ollut tosi hyödyllisiä ainakin mulle. Joo. Ja mä komppaan kyllä tässä näin tosi vahvasti Kaleviin, että ne omat kokemukset taas toimimisesta niiden tiimien kanssa, niin kyllä se on tiimille aina jonkinlainen juhlapäivä, että päästään sitä asiakasta tapaamaan. Ja eikä ole 1 tai 2 kertaa, kun on kuullut, että ai se on tällaista se niiden liiketoiminta. Ai tällä tavalla ne käyttää tätä. Ja siellä niin kuin selvästi niin kuin lamppu syttyy, että hei, ja sitten tulee ajatuksia siitä, että voisiko tämän tehdä jopa paremminkin. Okei, missä kohtaa prosessia tämä tulee sitten, niin se on tietysti oma juttuunsa, mutta kyllä mä niin kuin olen ehdottomasti sen kannalla, että meidän tapauksessa asiakkaan tapaaminen on aina niin kuin hyvä asia, kunhan se saadaan sinne nivottua järkevästi. Ja meillä on Softabilityssä täytyy sen verran mainita, että tässä näin on tämä Care Beyond Code-ajattelu. Eli ei olla pelkästään tekemässä sitä mitä on niin kuin pyydetty, vaan mietitään pikkusen pidemmälle sitä asiaa, mietitään vähän enemmän sitä, pyritään tuottaa ihan aidosti siellä sitä lisäarvoa. Ja tuollaisessa softa-projektissa, niin kyllä se, jos ajatellaan, että missä siellä on se, niin kuin se kliimaksi, missä kohtaa siellä tulee, sillä tekijällä, sillä tiimillä tulee oikeasti se olo, että hei, että nyt tämä oli makea juttu, hyvä juttu. Ei se ole välttämättä edes siinä vaiheessa, kun me saadaan homma valmiiksi, vaan se on siinä vaiheessa, kun sä näet, että se, mitä sä olet tehnyt, mihin sä olet sydänveres vuodattanut tässä näin viimeisen 3 vuoden ajan, se on käytössä jossain. Joku toivottavasti iloisena käyttää sitä ja saa siitä lisäarvoa. Se on se hetki, missä itse ainakin ja suurin osa tuntemistani kehittäjistä saa sen täyttymyksen. Kyllä. Jes, sitten jos puhutaan tästä kaikesta innovatiivisesta tekemisestä, niin siellä tarvitaan tietysti hurjan paljon tämmöistä osaamista ja erilaisia uudenlaisia kyvykkyyksiä ja kaikkea tuskin kannattaa ehkä tehdä itse. Niin miten tälleen teknologian ja ohjelmistokehityksen näkökulmasta, niin mitä siellä kannattaa tehdä itse ja milloin semmoiset kumppanuudet on mahdollisesti se fiksumpi ratkaisu? Haluatko Kalevi vaikka ensin jakaa ajatuksia? Kyllä. Omassa ajattelussani korostuu se, että tosiaan kaikkea ei tarvitse tehdä itse, mutta on hyvä ymmärtää, että mikä on tavallaan se meidän yrityksen liiketoiminnan kore, mikä on ikään kuin pakko omistaa. Ja se toki voi muuttua ajassa. Se voi muuttua jopa sen tuotekehitysprojektin aikana. Sanotaan, että jos tuotekehitys siitä tutkimuksesta tuottajalanseerauksen kestää sen 10 vuotta, niin siinä aikana voi tapahtua niin paljon, että voi tulla joku yritys, joka pystyy tuottamaan jonkun tietyn teknologian tai osaamisen huomattavasti tehokkaammin, mitä oma yritys pystyy sen tuottamaan, jolloin sitä ehkä kannattaa hyödyntää. Mä itse lähtisin ajattelemaan tätä oikeastaan 3 kategorian kautta. Ensimmäinen on make tai buy, eli kehitetään itse tai ostetaan markkinoilta. Ja nämä on tavallaan niitä teknologioita tai osaamisia, jotka on sen meidän yrityksen arvonluonnin keskiössä, mitä ihan aidosti pitää pystyä omistamaan tai hallitsemaan. Toki näidenkin kehityksessä voi hyödyntää ja ylläpidossa voi hyödyntää partnereita, mutta niitä pitää pystyä hallitsemaan itse ja se kriittinen osaaminen pitää olla talossa. Ja tässä toki on vaihtoehtona tämä orgaaninen kehittäminen, eli kehitetään ihan itse omin voimin ja omilla rahoilla, tai sitten inorgaaninen, eli ostetaan yrityksiä, ostetaan teknologioita. Sitäkin joskus tehdään. Sitten seuraava kategoria on partner. Ja mä itse ajattelen tätä sillä tavalla, että tavallaan nämä on semmoisia osaamisia tai teknologioita, joita me tarvitaan meidän lisäarvon tuottamiseen, mutta niitä ei tarvitse omistaa. Samaan aikaan nämä on kuitenkin semmoisia erikoistuneita teknologioita
tai osaamisia, joita ei löydy kovin montaa markkinoilta tai ei ehkä kahta samanlaista. Ja näiden osalta yleensä ainakin itse pyrin siihen, että pyritään tämmöisiin niin kuin syvempiin kaupallisiin suhteisiin, jossa me ehkä hyödynnetään sitä partnerin teknologiaa osana meidän niin kuin kaupallista kokonaisuutta niin kuin kaupallisesti. Sitten kolmas kategoria ehkä tässä yhteydessä on tämmöinen standard suppliers, eli normaali toimitusketjun toimittajat. Eli sellaista teknologiaa tai osaamista, jota saa helposti markkinoilta ja jota saa niin samanlaisena tai melkein samanlaisena markkinoilta, ehkä toimiala riippumatonta, niin nämä on enemmän semmoisia, sanotaan normaalin hankintaprosessin asioita. Joo. Mitäs Janne? No joo, itse tietysti kun ohjelmistokonsultoinnin näkökulmasta tätä asiaa tarkastelee, niin kyllähän se, niin kuin Kalevi tuossa totesi, kyllä ne core-osaamiset on ihan selkeästi tietysti siellä niin kuin asiakkaan hallinnassa ja me tarjotaan sellaista täydentävää osaamista sitten alueille, jotka ei ole, yleensä ne ei ole silloin aivan spesifejä asiakkaalle, vaan ne on enemmän tällaista yleistä osaamista, missä voidaan sitten tarjota kyllä hyviä kyvykkyyksiä joustavasti. Et se on se meidän kulma tähän asiaan. Tyypillisiä tällaisia teknologioita, jotka oikeastaan niin kuin toistuu asiakkaalta toiseen. Et siellä ei ole mitään sellaista spesifiä nimenomaan. Ja toinen on sitten tietysti, että jotkut tällaiset niin kuin murrosteknologiat voi olla sellainen, missä saattaa olla sellaista erityistä osaamista, mikä voi tuoda sitten lisäarvoa esimerkiksi ABB:n kaltaiselle yritykselle. Kyllä. Ja jos nyt pureudutaan tavallaan sinne omaan tiimiin vielä ja siihen core-osaamiseen siellä ja kuinka se merkitys on tosi ratkaiseva, niin miten rakennetaan sitten tämä huippuasiantuntijatiimi tämmöisessä globaalissa tuotekehitysympäristössä, että miten te olette vaikka onnistunut tässä ja mitä mahdollisia haasteita tähän liittyy? Jos puhutaan huipputeknologian kehittämisestä, niin puhutaan aina ihan aidosti huippuasiantuntijoista, huippuosaajista ja ehkä hyvin kapea-alaisesta osaamisesta vielä. Että jollain tietyllä kapealla alalla on todellakin huippuosaajia. Ja tällöin pitää ymmärtää se, että jos ollaan globaalilla markkinalla, niin niitä parhaita asiantuntijoita ei välttämättä saada samaan paikkaan. Voi olla, että ne saadaan, mutta ne ei välttämättä aina tule. Esimerkiksi Suomeen ei aina saada parhaita osaajia syystä tai toisesta. Ja tällöin voi joutua tavallaan valitsemaan sen, että tehdäänkö globaalissa ympäristössä tämmöistä multi-site-kehitystä, missä tiimit on ehkä etänä yhteydessä, toki tapaa välillä, vai sitten valitaanko niin, että pyritään saamaan parhaat saatavilla olevat osaajat, jotka saadaan samaan fyysiseen paikkaan. Ja tähän on tietysti erilaisia koulukuntia ja johtajia, että jotkut preferoi sitä, että kaikki on samassa paikassa, mutta itse sanoisin niin, että nykyiset tavallaan kehitys- ja etätyöympäristöt mahdollistaa aika hyvin tekemisen silloinkin, kun ihmiset ei ole fyysisesti samassa paikassa. Ja ehkä näin niin kuin globaalin yrityksen näkökulmasta toisin tähän semmoisenkin näkemyksen, että jos tiimejä on eri aikavyöhykkeillä, niin useinhan sitä ajatellaan haasteena, että ne on vaikeaa kommunikoida ja tällä tavalla. Mutta se ei välttämättä ole pelkästään näin. Et esimerkkinä voin mainita tämän autonomisen hinaajan projektin, missä me toimitettiin autonominen teknologia Singaporeen hinausalukseen, jossa tämä alus sitten pystyi siellä Singaporen satamassa ajamaan itsenäisesti ja väistelemään kohteita, ja sitä pystyttiin ajamaan etänä. Ja tässä meillä oli tiimi Singaporessa ja Suomessa, tai Pohjois-Euroopassa noin yleisemmin, mutta suurin osa Suomessa. Ja tämä oli aika mielenkiintoinen setup siinä mielessä, että siinä on 6 tunnin aikaero. Niin siinä vaiheessa, kun Singaporessa päivä oli loppumassa, ne pystyi raportoimaan meille sen, että no nämä ei toiminut, tämmöisiä haasteita oli ja meillä sitten oli alkamassa vasta työpäivä. Ja yhtäkkiä meillä päästiin tekemään sitten suoraan siitä töitä, kehittämään hommaa eteenpäin, korjaamaan ongelmia ja ehkä illalla sitten, kun meillä oli tehty pitkä päivä,
niin meidän tiimi lähetti sitten softapäivityksen sinne Singaporeen, joka oli siellä just silloin, kun niillä alkoi uusi työpäivä. Eli tehtiin vuorotyötä ilman vuorotyötä, koska kellossa oli enemmän työtunteja yksinkertaisesti tämän aikavyöhykkeen ansiosta. Tälläkin tavalla ikään kuin globaali ympäristö voi olla myöskin mahdollisuus, ei pelkästään niin kuin huono asia. Harvoin ehkä kuulee, että sitä käännetään tälleen positiivisen kautta, mutta oli tosi kiva kuulla esimerkki myös siitä. Se oli aika makea esimerkki kaiken kaikkiaan. Kyllä, joo, ja jos mä tuosta jatkan nyt siitä tiimin rakentamisesta, niin okei, tietysti kun me puhutaan aivan niistä huippuosaajista siellä, niin heitä on niin kuin kourallinen. Mutta jos me otetaan sieltä sitten ehkä askel alaspäin tai taaksepäin, miten vaan, ja katsotaan noin yleisesti ottaen tällaisen tiimin rakentamista, niin siellä on tietysti sellaisia asioita, mitä itse olen huomannut tuossa noin, että on tosi tärkeitä. Että löydetään sinne tiimille sellainen vetäjä, jolla on sopiva taustaymmärrys siitä toimialasta, riittävän laaja-alainen osaaminen ja niin, että sieltä löytyy tällainen taho, joka pystyy ne tarvittavat ratkaisut tekemään. Hänellä on riittävät valtuudet tehdä ratkaisuja. Hän tarvitsee tietysti siihen ympärilleen sitten vahvoja osaajia. Eli harvoin yhdessä ihmispäässä kuitenkaan on sitä kaikkea tietämystä, mikä tarvitaan niiden oikeiden ratkaisujen tekemiseen. Ihminen, joka pystyy kuuntelemaan muita, mutta tekee ne ratkaisut siellä sitten. Sitten sellainen asia, mikä toisinaan nähdään, että kun me kasataan tiimiä, niin niistä tahtoo tulla sellaisia tavallaan kasaajansa kaltaisia. Eli sinne herkästi valitaan ihmisiä, jotka niin kuin kokee, että tämä tuntuu ajattelemaan samalla tavalla kuin minä ajattelen ja tämä voisi toimia hyvin. Se ei välttämättä ole aina hyvä asia. Eli kyllä mä niin kuin näkisin, että erityisesti tällaisessa tiimissä, missä pyritään luomaan jotain uutta innovaatiota, kyllä siellä täytyy olla erilaisia henkilöitä, erilaisia persoonia paikalla ja että saadaan sinne sitä liikettä, dynamiikkaa sopivasti. Niitä, jotka on niitä enemmän innovoivia, mutta sitten taas täytyy muistaa myös se, että kun tässä on tarve kuitenkin toimittaa koko ajan, niin kyllä siellä ne asiat täytyy myös päästä saada maaliin. Eli siellä on myös sitten näitä niin sanottuja työjuhtia, jotka sitten nurisematta vievät asioita eteenpäin. Mä peräänkuulutan aina sellaisen niin kuin hyvin monimuotoisen tiimin perään. Pätee myös kokemukseen. Et yleensä tämän tyyppisissä hankkeissa tietysti, missä jotain poikkeuksellisesti tehdään, niin on sitä lähtökohtaisesti hyvinkin kokenutta porukkaa. Mutta ei minun mielestä ole ikinä huono ottaa sinne vähän sitä nuoruuden intoa ja sellaista tietynlaista luutuneiden käsitysten haastoa mukaan. Et se on myös sellainen yksi kulma, mitä mä mielellään otan. Ja viimeisenä vielä nostan sitten motivaatiotekijät. Tietysti tämän tyyppiset hankkeet on hyvin niin kuin motivoivia noin lähtökohtaisesti, mutta että ei mietitä pelkästään sitä asiaa niin, että ovatko nämä henkilöt tässä näin niin kuin, heidän kyvykkyytensä ovat niin kuin tälle projektille, hankkeelle niin kuin, täydellinen mätsi, vaan mietitään sitä myös sieltä toisesta näkökulmasta. Mitä tällä projektilla on annettavaa näille tekijöille? Koska lähtökohtaisesti nämä ihmiset, jotka meidän alalla on, niin on äärettömän oppimishalusta porukkaa. Ja niin kuin he on niin kuin fiksua jengiä. Ja siinä mielessä niin se, että kun sä saat tällaisen ihmisen motivoitua, että tämä projekti aidosti tarjoaa myös jotain mahdollisuuksia, oppia uutta, ottaa vastuuta, tämän tyyppisiä asioita. Otettaisiin nämä myös siihen tarkasteluun mukaan, eikä pelkästään niitä teknisiä kyvykkyyksiä esimerkiksi. Mä näkisin tämän hyvin sellaisena niin kuin monitahoisena asiana ja sellaisena, että niitä muuttujia on loppujen lopuksi aika paljon, mitkä kannattaa kyllä huomioida, että saadaan sellainen optimaalinen sekoitus aikaan. Mä voisin kommentoida tähän sen verran. Minusta ne oli tosi hyviä nostoja, että tämä monimuotoisuus on tosi tärkeä asia. Mä olen samaa mieltä siitä, että ei pidä olla pelkästään niitä senioreita, vaan pitää olla, on hyvä olla myöskin niin kuin eri ikäisiä ja eri kokemuksella olevia ihmisiä. Sitten toinen on tämä tavallaan tiimin veto tai se, jolla on se kokonaisuus hanskassa. Pitää olla joku, jolla on se kokonaisuus hanskassa. Muuten asioista tulee kyllä haastavia. Ja mä tykkään tästä ajatuksesta, että annetaan myöskin niille henkilöille, jotka on ehdolla siihen
tiimiin, niin annetaan heille mahdollisuus valita, että onko tämä semmoinen projekti, mitä minä haluan tehdä. Kyllä. Onko tämä se, missä minä haluan olla mukana, koska silloin se motivaatio on ihan erilainen kuin sitten se, että vaan heitetään jotakin tiimin jäseniä, että sä menet tuohon projektiin ja sä menet tuohon projektiin, koska se voi olla, että ihmisiä motivoi erilaiset asiat. Kyllä, juuri näin. Hei, tässä on ollut tosi mielenkiintoinen keskustelu ja nyt lähestytäänkin loppua ja meillä on aina tälle jakson loppuun ollut tapana pyytää meidän vieraita tiivistämään näitä tärkeimpiä oppeja. Ei tehdä poikkeusta tälläkään kertaa, niin nyt olisi teidän tilaisuus jättää meidän kuulijoiden mieleen se oleellisin, niin mitä te haluaisitte vielä alleviivata tästä keskustelusta, jos vaikka Janne aloitat tällä kertaa? Kyllä mä palaan siihen oikeastaan, mistä lähdin liikkeelle, eli rohkeutta. Että nyt niin kuin se mindsetti sellaiseksi, että meidän täytyy tässä maassa tehdä näissä yrityksissä. Meidän täytyy tehdä rohkeasti hommia. Meidän täytyy rohkeasti tavoitella täällä maalia, joka on niin kuin iso ja joka on kaukana. Sitä täällä tarvitaan ja silloin mä toivon, että me heitetään se turha varovaisuus, epäonnistumisen pelko, tämän tyyppiset asiat laitetaan nyt syrjään vähäksi aikaa ja lähdetään täysillä eteenpäin. Uusia innovaatioita, ne tuottaa kasvua, ne tuottaa hyvää tähän maahan. Tuolla on osaajia tällä hetkellä saatavilla. Et nyt on oikea aika painaa kaasua. Jes, mites Kalevi? Kyllä tässä aika samanlaiset johtopäätökset ehkä on, että mun mielestä jos mietitään tätä ikään kuin teknologista edelläkävijyyttä ja menestyksen saavuttamisessa, niin kyllähän siinä tarvitaan rohkeutta, riskinottoa, pitkäjänteisyyttä ja päättäväisyyttä. Ja minun mielestä teknologiajohtajien rooli on tässä ihan keskeinen, että teknologiajohtajien pitää pystyä itse ottamaan vahva rooli sen yrityksen päätöksenteossa, jotta pystytään oikeasti vaikuttamaan siihen, että mihin meidän yritys on menossa ja että tavallaan ollaan riittävän rohkeita siinä, mitä ollaan tekemässä. Että epäonnistuminen ei ole vaarallista, mutta epäonnistumisen pelko on vaarallista. Ehkä loppuun sanoisin, että jos olisi helppoa olla maailman paras, niin kaikki yritykset varmasti olisi sitä. Mahtavaa. Hei, kiitos vielä näistä nostoista ja kiitos molemmille, että olitte meidän vieraana tänään ja toivotaan, että tämä tällainen innovatiivinen ja tosi inspiroiva ote tarttuu myös meidän kuulijoihin ja me tullaan tämän myötä näkemään tulevaisuudessakin tämmöisiä suomalaisen tuotekehitysosaamisen menestystarinoita. Kiitos paljon. Kiitoksia. Iso kiitos myös kaikille meidän kuuntelijoille siellä linjoilla. R&D Tech Talk Suomi podcast kansi ottaa myös tulevaisuudessa kuunteluun, sillä me tehdään näitä kurkistuksia sinne vaativiin tuotekehitysympäristöihin ja ohjelmistokehityksen rooliin myös tulevaisuudessa. Eli pysykää siis kuulolla.